Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokia ankkoja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva Ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isä possun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äiti possun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Hui, ambiainen. Ne ovat inhottavia. Hus. Lopeta tuo hössöttäminen. Turha säikkyä mokomaa. Mene matkoihesi siitä. Älä liiku, äiti possu. Se lentää pois. Näetkö nyt? Pitää pysyä paikoillaan. Ha? Pörrä pois! Häivy! Pipsa ja Jyri auttavat isäpossua puiden keräämisessä. Jyri, minä kerään keppejä, jotka sinä kannat. Keppejä on kiva kerätä. Hyvä, nuo riittävät. Onpa komea nuotio. Sytytän sen. Tässä ovat tulitikut. Hoho, ei tulitikkuja tarvita. Isä, miten nuotio sitten sytytetään? Teen tulta vanhaan hyvään malliin, hankaamalla näitä kahta puuta vastakkain. Isäpossu aikoo sytyttää nuotion hankaamalla keppejä vastakkain. Missä se tuli viipyy? Syttyy kohta. Helppo homma. Nyt voidaan lämmittää tomaattikeitto. Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Vau! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Minun mahani murina on luonnon kutsuvimpia ääniä. On aika aterioida. Minä otan ison hörpyn. Kuin myös. Oh, isäpossu esittelee lisää luonnon ääniä. Mitä? Nyt on aika käydä nukkumaan. Telttaan, lapset. Teltta on liian pieni. Ei me kaikki tuonne mahduta. Mahdutaan. Sisään, Hus. Voitko tiivistää, äiti possu? Minä olen täällä monta tuntia. Hohohoho, hauskaa päivää. Ruvetaanko leikkimään? Joo, leikitään hippaa. Tykkäätkö sinä hipasta? Sehän on pikkulasten leikki. Aha, tosi on, mutta Jyri haluaa leikkiä hippaa. Hyvä on, leikitään Jyrin mieliksi. Kunnon säännöt vai pikkulasten säännöt? Kunnon säännöt. Minä aloitan. Pipsa, sinä olet hippa. Yritä ottaa minut kiinni. Pipsa on hippa. Hänen pitää yrittää saada Olka ja Jyri kiinni. Et sinä minua kiinni saa. Jyri, sinut minä saan kiinni helposti. Sinä olet pieni. Tuo on epäreilua. Sinä autat Jyriä. Koska Jyri on pieni, autanko sinua? Hä?
Minä en tarvitse apua. Minäkin olen iso tyttö. Jatketaan sitten leikkiä. Ota meidät kiinni. Et sinä meitä kiinni saa. Tämä on tyhmä leikki. Voidaanko leikkiä jotain muuta? Voidaan. Ehdotan tosi kivaa isojen lasten leikkiä. Sen nimi on Viekas kettu. Viekas kettu? Minä haluan leikkiä viekasta kettua. Miten sitä leikitään? Yksi meistä on viekas kettu. Muut hiipivät sitä kohti. Minä haluan olla viekas kettu. Pipsa on viekas kettu. Kun hän kääntää selkänsä, muut hiipivät kohti. Mutta jos Pipsa kääntyy ja näkee liikettä, leikkiään pitää palata lähtöpisteeseen. Jyri, minä näen kun leikuit. Aloita alusta. Juhu, minä voitin. Noin nopea ei saa olla. Saan olla ihan niin nopea kuin haluan. Jyri todistaa. Sitten on Olkan vuoro olla viekas kettu. Pipsan ja Jyrin pitää olla aivan liikkumatta. Ouch! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikkukolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Anna nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Pipsa, nyt Jyri pelästyi pahanpäiväisesti. Olen pahoillani. Mennään tuolle kiipeilytelineelle. Morjens, Lotta. Tervehdys, Kirkko. Tervehdys, Pipsa. Pipi! Noin ei hypätä keinuun. Katsokaa minua ja ottakaa oppia. Varokaa! Valmiina paikoillanne nyt! Whee! Olen lintu! Liitelen taivaalla! Oho! Minä en pääse pois! Pipsa juuttui renkaaseen! Ei naurata yhtään! Näytit rahtusen hullunkuriselta. Nykäistään sinut pois. Pipsan ystävät auttavat hänet pois renkaasta. Kiitoksia avusta. Jyri, nostanko sinut kiipeilytelineelle? Kiipeilyteline on korkea. Jyri ei pidä korkeista paikoista. Olen pahoillani. Mennään liukumäkeen. Joo, liukumäkeen. Äiti, isä, katsokaa. Valmiina paikoillani nyt. Hui!
Jyrikin haluaa liukumäkeen. Haluatko varmasti liukua? Mäki on aika korkea. Puumaja Salla! Jyri, minusta tuntuu, että puumaja kutsuu. Päivää? Kuka siellä? Jyri-niminen possupoika haluaisi tulla käymään. Annatko luvan? Jos hän ottaa kuraiset saappaat pois. Jyri, riisu saappaat. Sitten voit kavuta puumajaan. Kuka siellä? Jyri? Hei, kuka siellä? Täällä on äitipossu. Mahtuuko sinne vielä yksi vieras? Jos osaat sanoa tunnuslauseen, voit tulla vierailulle. Vai niin? Kerrotko tunnuslauseen? Minä kuiskaan sen sinun korvaan. Tunnuslause on isän iso maa. Vai niin? Mikä on tunnuslause? Isän iso maha. Oikein! Isän iso maha! Minusta tuo tunnuslause on typerä. Äiti, muista ensin ottaa kuraiset saappaat pois. Totta kai. Kyllä isäkin mahtuu. Mikä on tunnuslause? Onko se tunnuslause mukaan välttämätön? On! Hyvä on. Isän iso maha. Oikein. Nyt sinä voit tulla, isä. Riisu saappaat. Minusta tuntuu, etten mahdu ovesta sisään. Se johtuu sinun isosta mahasta. Hössötä turhan takia. Niin, joka possu täytyy suojata. Oho! Oho. Tule Jyri. Ei muuta kuin pumppu käyttöön. Isäpossu täyttää kahlualtaan ilmalla. Helppo homma. Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Äiti Kanin jäätelökarri tulee. Jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti possu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyripojalle saa olla? Dinosaurusko. Hässö, Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tuota, valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Inalau! Minä en ymmärrä tätä karttaa. Isä, voitko auttaa? Jo toki, Pipsa. Kartat ovat erikoisalaani. Ei tämä ihan helppo ole. Isä possu, huomaatko, että pitelet karttaa ylös alaisin? Niin, kyllä minä sen tiesin. Nyt selkisi. Aare on merkitty karttaan punaisella ruksilla. Mutta missä nuo kaksi omenapuuta ovat? Ei hajua. Haluatteko neuvon? Halutaamme. Teidän täytyy katsoa pullosta. Mutta missä pullo on? Minä näen.
näen sen. Pipsa on löytänyt ensimmäisen johtolangan, pullopostin. Pullo löytyi. Katsokaa. Olitpa sinä taitava. Sitten luetaan viesti. Oho, tämä viesti on merirosvolta. Äiti, voitko sinä lukea merirosvon viestin? Merirosvon käsialasta ei saa selvää. Merirosvon käsialasta saa loistavasti selvää. Kyllä se vaikeaa on. Merirosvo on selvästi kirjoittanut seuratkaa nuolia. Seuratkaa nuolia. Jyri on löytänyt toisen johtolangan. Nuolten muotoon asetellut kepit. Tuolla, ne osoittavat tuonne päin. Pipsa ja Jyri seuraavat nuolia. Katso Jyri, avain. Pipsa on löytänyt seuraavan johtolangan, avaimen. Olittepa nokkelia. Nyt rupeatte etsimään aarrearkkua, johon se sopii. Mutta johtolangat ovat lopussa. Ehkä olisi syytä tutkia karttaa. Katso, Pipsa, karttaan on merkitty 2 omenapuuta. Tässä on omenapuu. Ja tässä on omenapuu. Älä huoli, Jyri. Mitä jos mentäisiin melomaan merelle? Mennään heti, isä. Ensin on kellukkeiden vuoro. Kas noin. Uimakellukkeet pukevat sinua. Sitten on minun vuoro. Noin. Nyt voimme mennä pulikoimaan. Vesi on varmaan kylmä. Lämmintä se on. Oi! Rauhassa! Kukas räiskyttelyn aloitti? Oho! Räiskyttely riittää. Isän rannalla on hurjan hauskaa. Koko perhe viihtyy rannalla. Pipsa, Jyri, tuletteko leikkimään sangoilla ja lapioilla? Tullaan heti, äiti. Isä, saadaanko haudata sinut hiekkaan? Saadaanhan, isä. Olkoon menneeksi. Jippii! Pipsa ja Jyri hautaavat isäpossun hiekkaan. Älkää innostuko! Valmis! Pakoon sinä et pääse. En halua saada auringonpistosta. Annatko olkihattuni? Jos pyydät kauniisti. Voisitko antaa olkihattuni? Kyllä minä voisin, isä. Kiitoksia. Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä, et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestään kura pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, arvaappas missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylvyssä. No hee. Selvä pyy. Hyppelitte kuralätäköissä. Sinä arvasit, isä. Totta, me hypeltiin lätäköissä. Huhhuh, sen kyllä huomaa. Oho. No jaa, kura karaisee. Pestään se pois ennen kuin äiti näkee sotkun.
Isä, kun ollaan puhtaita, ehditkö tulla äidin kanssa ulos? Ehdin. Me voimme leikkiä yhdessä. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. Äidillä ja isälläkin on kumisaappaat. Pipsa pitää lystiä kuralätäkössä. Kaikki pitävät lystiä kuralätäkössä. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Hurraa! Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti.
Tuuli yltyy entisestään. Juri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Hurraa! Korkeammalle! Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita. Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Se on tosi nätti. Minä haluan olla perhonen. Pipsa leikkii perhosta. Minä olen pikku perhonen. Jyrikin haluaa leikkiä. Jyri, minä olen se perhonen. Ole sinä joku toinen eläin. Tietty. Sinä voit olla kiemurteleva mato. Jyri, minä olen perhonen. Jyri ei halua leikkiä matoa. Hän haluaa olla perhonen. Jyri, kun minä olin pikkupossu, minusta oli mukava ruveta madoksi. Matona on ihan helppo olla. Minä näytän sinulle. Ensin on mentävä makuulle nurmikolle. Sitten on kiemurtelun vuoro. Madon matkassa on mutkia. Jyri ja Uhkipossu leikkivät olevansa kiemurtelevia matoja. Minä olen pikkuperhonen, minä olen pikkuperhonen. Katsokaa, minä olen perhonen. Niin, Pipsa, sinä olet kaunis perhonen. Ukki, Jyri, mitä tuo on? Me päätimme ruveta madoiksi. Minä olen sitten mato myös. Minä olen mato myös. Minä olen mato mutka. Minä olen mato myös. Minä olen mato myös. Olen mutkan sukua, mato